Neljä tuo myrsky tehnyt. Eikö se ole kauhea kuva? Joo. On kuule oikein. Ihan niin kuin se oli Oulussa, kun me oltiin siellä. Niin. Tuommoista. Eikö se siellä Uudellamaalla Rattaralla? Niin siinä on, että Näyttiin televisiossa heidän näyttää. siinä lukee, että Rantaan Martinlaaksossa Rankkaselle upotti Oi, toimistotalon noin metrin syvyiseen veteen. Oi. Se on kato ihan siinä meidän lähellä, joku kilometrin päässä. No miten on teillä? Eikö se olekaan? Mikä ihmeen toimistotalo on? Millä se oikein upotti sen? Alle tuli. Oli Tuula jutteli, että Marjosta moottorisahan vetänyt käymään. Oletko ottanut kuvia tuolta tuolla? Joo. Kyllä se on niin yksinkertainen, että mäkin osaan. Joo. Aina osaa. Niin, sit tulee paikallinen. Kaikki. Ylikyttiä.